Tänään puhumme siitä, miten idea lakkaa olemasta vain idea ja miten siitä saadaan oikeasti yritys. Meillä on vieraana tänään Ilkka Hynninen. Tervetuloa. Kiitos, ilo olla täällä. Tämä on kiinnostava ja usein kivuliaskin kohta kasvun johtamisessa. Eli alussa yritys voi syntyä vahvasta visiosta, perustajien energiasta, kyvystä nähdä jotain, mitä muut ei, mutta jossain vaiheessa sitten ruvetaan rakentamaan sitä toimivaa yritystä ja siinä sitten sulla on aikamoinen kokemus. Oot ollut Aito-median perustaja aiemmin 5 vuotta sitten, jättänyt sen, joka siis nykyään kuuluu osaksi suurta ranskalaista Media One-yhtiötä. Ja nyt oot muutaman vuoden aikana laitetun ICS Nordic Studion toinen perustaja. Puhumme kohta siitä Aito-mediastakin muutaman sanan, mutta kerro ensin, että miksi ja millaiseen tilanteeseen ICS Nordic on perustettu ja mitä te tavoittelette? No se, mitä me tavoitellaan, on se, että halutaan viedä pohjoismaisia tarinoita maailmalle ja erityisesti suomalaisia. Ja Suomessa on pitkään ollut tosi hyvä tuotantoyhtiökenttä ja täällä tehdään paljon asioita. Ja kuten Aito-media, missä mä olin mukana, niin me tehtiin aika laajasti erilaisia. Tehtiin paljon viihdeohjelmia, tehtiin kulttuuriohjelmia, tehtiin elokuvia ja muuta, mutta ne oli aika paljolti Suomen markkinalle. Ja sitten me ajateltiin, että Suomessa on hirveä potentiaali. Täällä on upeita tarinoita, joita me haluttaisiin viedä myös maailmalle. Totta kai me halutaan tehdä niitä myös suomalaiselle yleisölle, mutta ruvettiin miettiä sitä, että mitenkä näitä voisi viedä enemmän maailmalle. Ja sitten mulla ja perustajakollegalla Ilkka Rahkosella, meitä oli 2 Ilkkaa, niin oli tämmöinen visio, että ei pelkästään sen takia, että meillä on sama etunimi, että voidaan perustaa yritys, vaan siinä oli muukin tausta. Tausta oli siis se, että ajateltiin, että kun lähdetään tekemään ja hyödyntämään meidän koko kansainvälinen verkosto, mitä me oltiin tehty aiemmin vähän eri puolilla. Ilkka oli perustanut tänne Suomeen tällaisen Film Tampereen, muun muassa ollut töissä pitkään Ylellä ja muuta, tuonut tänne ensimmäisen Hollywood-elokuvan ja näin. Mulla oli taas tuotantoyhtiö taustalla paljon kansainvälistä kokemusta, siellä oli ollut omistajina kansainvälisiä yhtiöitä ja näin. Mutta ajateltiin, että entäs jos me halutaan nyt lähteä viemään tarinoita maailmalle ja hyödyntää tämä osaaminen. Ja ICS perustuu käytännössä sen ajatuksen ympärille ja nyt me ollaan sitten muutama vuosi toimittu ja saatu ensimmäiset asiat jo ulos. Että me ollaan saatu tehtyä hienoja kotimaisia elokuvia ja sen lisäksi me ollaan pystytty tekemään yhdessä japanilaisten kanssa ensimmäinen pohjoismainen rikossarja, joka on tehty Suomi-Japanin voimin nimeltään Blood and Sweat, joka tulee Suomessa nimellä Tokio Tampere vuoden 2026 lopulla. Ja se on mennyt Japanissa oikein hienosti ja me ollaan tosi ylpeitä siitä, että tällaista ollaan päästy tekemään ja suomalaisista tarinaa viety maailmalle. Siksi lisäksi me tehdään töitä aktiivisesti Suomen ehkä kansainvälisimmän koomikon Ismo Leikolan kanssa, jonka kanssa on tehty elokuva, joka myös leviää maailmalle. Näitä niin kuin tässä muutama esimerkki mainitakseni. Mä vähän nyt seuraavalla kysymyksellä vielä provosoin ja tämä tulee sulle vähän yllätyksenä, mutta silti uskallan kysyä, että kun meillä on ollut sellainen tietty tekemisen tapa Suomessa pitkään, jota tuossa jo vähän kehuitkin niin kuin teidän toimialalla, mutta sitten saman aikaan siinä on jotain haasteita tässä ajassa, niin se, että miten te olette lähteneet niitä haasteita ratkomaan? No ehkä ne keskeiset haasteet on mun mielestä meillä korvien välissä, eli meillä on semmoinen kasvun este tarina, joka on se, että koska koskaan aiemminkaan täältä ei ole mitään maailmalle viety, niin ei viedä myöskään nyt. Ja tavallaan se, että me lähdetään ajattelemaan sitä asiaa eri tavalla, että pelikenttänä ei olekaan pelkästään Suomi, vaan meillä on koko maailma ja lähdetään tekemään sellaisia tarinoita, jotka on maailman kansalaiselle relevantteja ja lähdetään ajattelemaan sitä kautta. Ja mä uskon, että me ei olla ainoita, vaan että tässä on niin kuin tulossa tosi iso kansainvälistyminen koko tälle suomalaiselle toimialalle. Onpa hienoa kuulla. Ja tämä on yksi syy, minkä takia ajattelin, että on kiva päästä sun näkemyksistä kasvuyrityksen johtamisesta puhumaan, koska kuitenkin tuo, mitä teette, niin edellyttää rohkeutta ja ennakkoluulottomuutta ja niiden tarinoiden tunnistamista, mitkä meidän korvien välissä voi estää sitä kasvun tekemistä. Se on totta. Ja se edellyttää mun mielestä nimenomaan rohkeutta ja sillä tavalla, mä ajattelen rohkeuden niin, että rohkeaa ei ole yrittää, jos tietää, että todennäköisesti
tai ihan varmasti se onnistuu. Mutta rohkeutta on se, että lähtee tekemään, vaikka siinä on epävarmuutta, että onnistuuko vai ei. Ja tämä on jotenkin se, mitä mä niin kun itse yritän koko ajan itselleni toistella ja tiimille ja kollegoille. Ja aika hyvin he sitten myöskin toistelee sitä samaa myös minulle päin takaisin. Silloin on epävarmuuden hetkiä. Että semmoista epävarmuudessa olemista, niin se on varmaan se ehkä keskeisiä asioita myös. Että meidän pitää sietää, koska maailma on tosi epävarma ja tämä meidän toimiala on tosi epävakaa sen takia, koska se reagoi muutoksiin ihan tutkitusti yhtenä ensimmäisenä toimialana. Että kun kuluttajilta loppuu rahat, elokuvateatterista nipistetään kuitenkin mainostulot monille studioille tai ikään kuin rahoittajille vähenee ja kaikki tämä, niin me nähdään sitä tosi paljon ja semmoista niin kuin heittelehtemistä ja asiat, jotka oli ennen varmoja, niin ei ehkä enää olekaan ja tulee uusia projekteja tosi nopeasti ja erilaisia tarpeita. Ja yhtäkkiä ihmiset ei enää katsokaan niin kuin vaakasuunnassa, vaan ne haluavat katsoa pystysuunnassa asioita. Ja AI tekee valtavasti asioita siinä meidän toimialalle myös. Niin tämä kaikki on sellaista, että meidän pitää kestää epävarmuutta ja meidän pitää vaan siinä pystyä luovimaan ja tekemään ratkaisuja, vaikka emme tiedä, että onko lopputulos menestys vai ei. Hienosti ilmastu. Pakitetaan vuosissa vähän taaksepäin, jos sallit. Sopii hyvin. No niin. Eli minne asti mennään? No ei mennä nyt ihan lapsuuteen, mutta mennään tähän edelliseen yhtiöön, koska me ollaan esimerkiksi tavattu ensimmäisen kerran sen aikana ja silloin tutustuttu ja arvostan todella sitä työtä, mitä teitte. Ja ajattelen, että se oli kuitenkin semmoinen matka, minkä mä oon ymmärtänyt olevan sinullekin niin kuin ollut oman yrittäjänä ja johtajana kasvun matka, niin missä kohtaa sitä sun uraa kävikin niin, että sä et ollutkaan enää pelkästään se luovan alan tekijä ja siinä niiden elokuvia ja tuotantojen niin kuin keskiössä, vaan sä huomasit, että hei, tästä tulee oikein yritys ja meidän täytyy ryhtyä tätä rakentamaan, ikään kuin rakentaa tätä kuin kasvuyhtiötä. Niin missä kohtaa havahduitte tähän ja mitä sitten tapahtui? Tuo on hyvä kysymys. Ja mä oikeastaan, jos miettii sitä, että yritys Aito Media, niin mä perustin sen vuonna 2001. Ja se oli aluksi yritys, jonka avulla sillä samalla Y-tunnuksella 1650534-5 muistan edelleen, niin tavallaan tein aika paljon kaikenlaisia töitä freelancerina. Tein siis radio-ohjelmia, tein niin kuin televisio-ohjelmia ja lehtijuttuja ja kaikkea tällaista. Eli se oli tavallaan tapa harjoittaa omaa ammattia ja elinkeinoa. Sitten Eero Hietala, kollega, tuli mukaan 2003 ja sitten me saatiin ensimmäinen meidän yhteinen televisio-ohjelma ja ruvettiin tekemään sellaisia ohjelmia kuin Telakka ja Vaunu. Edelleen sitten oltiin ruutukasvoina ja tehtiin niitä asioita niin. Ja sitten pikkuhiljaa päätettiin, että tämä varmaan pitää jotenkin järkeistää tämä toiminta ja miettiä, että meillä on niin kuin koko ajan tämmöinen rulla asioita, mitä yhtiöissä yleensä on, että jotkut on niin kuin loppuvaiheessa ja jotkut on niin kuin päällä ja jotkut on vasta alkamassa ja näin poispäin. Ja me sitten päätettiin, että jommankumman meistä kannattaa varmaan ruveta ottaa oppia haltuun ja sitten jaettiin se homma niin, että minä otan tästä tämmöisen toimitusjohtajan hatun päähän ja sitten ulkopuolisten ammattilaisten avulla sitten rupesin hahmottamaan, että mistähän tässä bisneksessä oikeastaan on kysymys. Ja muistan, että ehkä se oli varmaan vuosi 2005 tai 2006, kun oli yksi erittäin hyvä konsultti ja se sanoi, että jos te haluatte kasvaa tällä yrityksellä, niin ensimmäinen asia on se, että te ette saa olla huolissanne kassavirrasta. Että teidän pitää ymmärtää, että teillä pitää olla kassassa aina rahaa, että se on niin kuin tärkeintä, mitä yrityksellä on, mutta te ette saa olla siitä huolissanne, vaan teidän pitää johtaa 18 kuukauden visiolla. Ja se oli sellainen, että mä kirjoitin sen ylös ja jotenkin edelleen mietin sitä aika paljon, monta kertaa kun tulee epävarmuutta, että onko töitä, mitä tahansa. Niin, ja rohkaisen myös muita siihen miettimiseen, että tuolla mitä tapahtuu 1,5 vuoden päästä ja nyt pitää tehdä ratkaisuja, jotka vaikuttaa 1,5 vuoden päähän. Se oli niin kuin ihan keskeinen johtamisoppi. Ja sitten ehkä jos miettii, että sitten meille tuli kansainvälisiä omistajia vuonna 2013, mutta sitä ennen tuli myös hyviä kansainvälisiä niin kuin neuvonantajia ja muita, niin jokaiselta sitten imettiin kuin sienet sitä tavallaan bisnesoppia, koska oma tausta oli tarinankerronnassa ja tuolla niin kuin yhteiskuntatieteiden ylioppilaan
niin kuin opeilla, kun sitten ruvettiin tekemään näitä yritysjärjestelyjä, niin se oli tosi kaukana siitä, mitä oli koskaan opeteltu, niin oli semmoinen jonkinlainen underdog-asetelma, että hirveästi halusi oppia sitten tätä, johon ei ollut ikään kuin mitään koulutusta tai aiempaa kokemusta. Ja sitten kun nämä yritysjärjestelyt ensimmäiset onnistu 2013 ja tuli tämmöinen content media siihen mukaan ja meillä oli hallitukseen tuli sitten ihminen, joka oli tämä contentin toimitusjohtaja ja hänen nimensä on John Schmidt, mutta se nimi kuulostaa tekaistulta, mutta se ei ole, koska kirjoitetaan Schmidt. Voitte googlata. Miramaxin entinen talousjohtaja oli perustanut sitten tämmöisen oman yrityksen ja osti sitten yrityksiä, sitten muun muassa meidät sijoitti sitten meihin ja sitten mä muistan, kun sieltä tuli tällaisia kasvuoppeja sitten niin kuin ihan huolella. Tämmöinen Harvardin käynyt herrasmies New Yorkista oli siellä, että sit kun niin kuin kysyttiin vaikka, että nyt me kasvetaan, niin kumpaan kannattaa keskittyä. Niin että keskitytäänkö me tähän, että me kasvetaan ja haetaan ikään kuin markkinaosuutta täällä vai keskitytäänkö me kannattavuuteen? Ja sitten se vastaus oli hänellä aika usein niin kuin siinäkin, että Ilkka, I think that you don't have luxury to do either or you have to do both. Että jos lähdetään miettimään sitä kasvua, niin hänen kasvufilosofiansa oli se, että tehdään kannattavaa kasvua koko ajan niillä resursseilla, mitä on, eikä lähdetä ikään kuin velkavivulla esimerkiksi pääomittamaan ja muuta. Sitten siinä mietittiin monenlaisia vaihtoehtoja myös, että miten yritystä kasvatetaan. Mutta ehkä nämä kaksi tällaista keskeistä oppia tuli siellä ja sitten pikkuhiljaa, kun yritykseen tuli eri vaiheita, sitten omistajat vaihtui ja oltiin osana pörssilistauksia ja kaikkea tällaista, niin sitten vaan siinä oli niin kuin pakko opetella se johtaminen. Joo. Kiitos. Luovassa yhtiössä se, mitä te myytte, niin te myytte oikeastaan ihmisten ideoita tai teidän ideoita, joista te rakennatte pitchejä ja teillä on siellä se osaaminen tuottaa se ja kyky kertoa niitä tarinoita. Mä en tiedä, oliko nämä arvojärjestyksessä nyt niin kuin oikein nämä asiat. Ja sitten samaan aikaan siihen toimialaan liittyy valtavasti tähtipölyä ja se on aika semmoista niin kuin wow-efektiä. Mä tiedän, että säkin oot ilmeisesti Cannesissa ollut joka vuosi paitsi kerran tyypillisesti. Eli siihen liittyy paljon tällaista niin kuin mielikuvaa, mutta että se on liiketoimintaa ja johdettavaa, myytävää ja skaalautuvaa, niin miten siitä rakennetaan sellaista? Eli onko tämä niin kuin, mikä se business on, niin kuin, jos sun pitäisi kuvata, että minkä tyyppistä liiketoimintaa? No tämä on show-business-liiketoimintaa ja se on 50% showta eli niitä tarinoita ja 50% bisnestä. Joo. Ja tavallaan ne ihmiset, jotka ymmärtävät nämä molemmat puolet pärjäävät siinä. Mutta jos ne ymmärtävät vain toisen puolen, esimerkiksi sulla on maailman parhaat tarinat, mutta sä et ymmärrä, miten ne toimii ikään kuin liiketoimintakentällä, niin se ei välttämättä toimi. Ja sitten taas vastaavasti, jos sä ymmärrät sen bisneksen, mutta sä et ymmärrä tavallaan, että mitkä on tarinoita, jotka resonoivat ja koskettavat ihmisiä, niin se ei myöskään taas toimi. Eli se show-bisneksessä on kaksi puolta, ne on 50-50 ja sen kun ymmärtää, niin se tavallaan toimii. Ja se toimiala, jossa siis tässä koko toimialalla, jos puhutaan niin kuin TV ja leffa, niin niitä ihmisiä ei ole kovin paljon, jotka sen ymmärtävät. Ne suunnilleen, just mä laskin, että mä oon ollut vähän yli 30 kertaa Cannesissa, kun välillä 2 kertaa vuodessa tai melkeinpä niin useimmiten olin, niin nykyään vain enemmän kerran. Mutta siellä on suurin piirtein 8000 ihmistä, jotka siellä kokoontuu ja siinäpä se suunnilleen on, jotka nämä molemmat puolet ymmärtää maailmassa, jotka pystyy tekemään siitä elantonsa ja näin. Ja sitten on tosi paljon ihmisiä, jotka miettii sitä sisältöä ja sillä sisällöllä ja taiteella on itseisarvo ja se on tosi tärkeää, mutta sitten tavallaan se, kun sitten tehdään liiketoimintaa, niin osa niistä tarinoista toimii, osa taas ei ja se on tavallaan se meidän tehtävä sitten tunnistaa. Ja sitten toisaalta myöskin se, että se raha ei aja ikään kuin yli, vaan niin, että ne pystytään rahoittamaan järkevästi ja miettimään, että miten niitä pystytään tekemään. Ja tämä on kiinnostavaa, koska myöskin tämä show ja business, mä just mietin, että mä annan konkreettisen esimerkin, että nämä ihmiset, joiden kanssa mä luulen keskustelevani sisällöistä, niin aika usein niin mä huomaan, että he on tosi kiinnostuneita rahasta. Ja taas sitten ne ihmiset,
joilla on rahaa ja rahoituskykyä, niin ne on tosi kiinnostuneita sit sisällöistä. Ja me keskustellaan niin kuin ihan niin kuin ristiin, vaikka se voisi luulla menevän toisinpäin, mutta tällaisia ihmisiä kyllä kuitenkin sitten löytyy. Joo. Tosi kiehtovaa ja hienosti kuvasit että mä luulen, että moni pystyy samaistumaan ja löytää analogioita tuohon johonkin omaan toimialansa liittyen, että jos ajattelee tässä niin kuin tätä kasvun psykologiaa, niin aika monessa tilanteessa, kun me rakennetaan kasvua, niin kyse on myös sen narratiivin rakentamisesta. Ja silloin täytyy ehkä ymmärtää myös se, että mikä siinä on itselle sitä, mitä vaikka omistajana tai yrittäjänä haluaa, mutta sitten, että minkä hinnan on ikään kuin valmis maksamaan. Ja tuossa sulla on ollut niin kuin säilynyt tasapainoisena nämä molemmat puolet, tämä niin kuin show ja business. Ja ehkä sitten, jos nyt tästä aasinsiltana vähän löyhänä sellaisena vien meidät siihen, että sinä ihmisenä olet myös kasvanut tämän niin kuin matkan aikana, niin pystytkö kuvailemaan vähän sitä, että miten sun rooli on muuttunut aikanaan tästä niin kuin perustajasta toimitusjohtajaksi ja toimitusjohtajasta niin kuin omistajaksi, vai miten se järjestys on mennyt ja lopulta ihmiseksi, joka joku päästää niin kuin irti siitä osasta rakentamaansa, niin mitä sussa on tapahtunut siis ihmisenä näiden tämän kasvu- ja matkan aikana? No ehkä ihan keskeistä on ollut arvotyöskentely, että tavallaan mä oon ruvennut pohtimaan, että millaista elämää mä haluan niin kuin viettää. Totta kai mä sen on suurin piirtein tiennyt, mutta tässä jossain vaiheessa tätä aitomediaa, niin mä rupesin miettimään, että miten mä pystyn, mulla on keskeistä olla luova, välittävä ja rohkea. Ja tavallaan ne on, jonka kautta mä peilaan asioita, että millaisia asioihin mä lähden mukaan ja millaista elämää haluan viettää. Ja mä itse mietin siinä, kun lähdettiin tekemään yritysjärjestelyjä ja muita, että sen pitää olla kestävä, että yritys pitää pystyä jäämään niin kuin kestävälle pohjalle. Toisaalta mä mietin, että omaa luovuutta, niin mä koin, että silloin kun mä olin toimitusjohtajana tällaisessa ikään kuin sit loppuvaiheessa, kun omistusta oli vähemmän ja oli kansainvälisiä yhtiöitä omistajana, niin tämä Suomen toimarin duuni, jota hoisin, niin oli aika paljon varmasti samanlaista kuin ihan minkä tahansa pörssiyhtiön kansainvälisen, niin kuin tämän Suomen putiikin ikään kuin vetäminen. Että pitää miettiä, että ihmisille voi maksaa kilpailukykyistä palkkaa ja asiakkaat on tyytyväisiä ja näin poispäin. Mutta se luovuus siihen, että mitä olin halunnut lähteä tekemään, niin sille ei ollut kovin paljon aikaa. Jotenkin mä oon itse oppinut nyt varjelemaan sellaista luovaa aikaa, joskus paremmin ja joskus huonommin, koska nyt tämä meidän uusi yritys on myös tietysti vahvasti kasvuvaiheessa. Ja siellä tarvitaan hetkittäin niin kuin paljon johtamisaikaa ja muuta, mutta yritän koko ajan pitää kiinni siitä, että myös ne itselle tärkeät asiat, joita haluaa tehdä, niin niitä pystyy viemään. Se on ehkä yksi siihen luovuuteen. Ja sitten tietysti ihan valtavasti on oppinut niin kuin johtamisesta ja niin kuin tekemällä oppii ja myös niin kuin virheistä, mitä on tullut tehtyä matkan aikana. Että niin kuin on tullut mokattua tosi pahasti ja vähemmän pahasti ja sitten on niin kuin vaan ikään kuin päässyt sit sieltä sitten yli ja näin. Mutta se on jotenkin semmoista jatkuvaa oppimista. Ja sitten myös ehkä semmoinen yksi keskeinen asia, niin on ajoituksen merkitys. Eli se on sellainen, minkä mä oon nyt oppinut niin kuin hyvin monessa, ei pelkästään tässä, vaan mä oon ollut muutamissa muissa yrityksissä myös mukana, niin mä oon jotenkin miettinyt sitä, että jos se ajoitus on väärä, niin huolimatta siitä, mitä se yrittäjä tai ne johtajat päättävät tehdä, niin se idea ja se visio ei vaan voi tapahtua ja toteutua. Ja se yritys voi kaatua, jos ei tunnista sitä, että se aika, jossa ollaan, ei ole oikea tälle kasvuloikalle tai jotain muuta. Että ajoituksen kanssa mä oon niin kuin tosi nöyrä nykyään, enkä yritä puskea, koska sitten jos aika on väärä, niin se ei vaan voi tapahtua. Kiinnostavaa, siis valtavia oppeja ja kiteytynyttä kokemusta kuuluu tästä. Puhuit noista epäonnistumisista, niin tämmöinen sivujuonto ennen kuin mennään eteenpäin, niin onko sulla joku prosessi epäonnistumisista selviämiseen? Mitä sussa tapahtuu siinä hetkessä ja mikä se mentaalinen polku on, mitä kuljet silloin, että jaksat nousta jaloillesi niin sanotusti? No siis ensiksi mä yritän palauttaa mieleen, että miksi näitä asioita tehdään ylipäätään. Että huolimatta siitä, että just nyt on tosi vaikeeta, niin että
pitää palauttaa mieleen, että ei luovuta, vaan ikään kuin miettii, että tässä on niin kuin isompi asia, minkä takia tähän polulle on lähtenyt, palauttaa mieleen sen ja sitten hetken aikaa yrittää raivata tilaa ja ottaa jonkinlaisen semmoisen niin kuin aikalisän tai niin kuin henkisen välitilan, ettei rupea ratkomaan mitään, että mun tapa on ratkaista asioita tosi nopeasti, niin se, että mä kestän sellaista epävarmuutta ja sitä epämiellyttävyyttä, että mä en lähdekään ratkaisemaan, vaan annan sille niin kuin aikaa ja se itsessään korjaa jo jonkin verran ja sitten tavallaan kun miettii sen, että hyväksyy sen, että elämään kuuluu pettymyksiä niin kuin, ja kaikille tulee pettymyksiä, tässä työssä ja johtamisessa tulee pettymyksiä vielä ihan tosi paljon ja tavallaan useimmin ihmiset vastaa ei kuin joo, mutta että jos tulee tämmöinen niin kuin iso moka tai jotain muuta, niin sitten ottaa sen ajan ja sitten sen jälkeen päättää, että nyt mennään eteenpäin ja tietä mitä on valittu alun perin. Että palauttaa sen, että miksi tässä ylipäätään näitä hommia tehdään. Hyvin kuvattu ja uskon tuohon jotenkin ihan tällaisena niin kuin keittiöpsykologina, että se suuri miksi, kun tiedän, että minkä takia olen valmis maksamaan tätä kipua tässä, että istun niin sanotusti nuotiossa ja palan ja en heti loimota vettä siihen liekkeihin, että se sammuisi, niin kyllä kuulostaa järkeenkäyvältä. Ja ehkä sitten, kun sua jonkun verran myös tunne, niin tiedän, että pääset nopeasti siihen ratkaisuun ja siihen niin kuin tekemisvaiheeseen kiinni. Ja sekin on saattanut monta kertaa pelastaa tilanteen, että onko se sitten aina niin, että se odottaminen on ok tai paras ratkaisu vai osaako se jotenkin niiden kahden reaktion välillä niin kuin valita? No ehkä se, että saa tätä kuuluisaa aikaa, että impulssin ja reaktion välillä ainakin, että tekee sen harkitusti, mutta joskus pitää toimia nopeasti ja tavallaan edelleen, kun mä puhun tästä ajanottamisesta, niin se ja kuitenkin, ja myös sinua hyvin tuntevana, niin meillä on suurin piirtein samantyyppinen kellotaajuus, että me ratkaistaan asioita tosi nopeasti ja ehkä jollekin toiselle se, että me otetaan sitä aikaa ja tämä prosessi, minkä äsken kuvasin, niin on sellainen, että muu tehtiin mukaan. Niin, jep, että se voi olla ihan jo tällaista, että ei tavallaan lähde niin kuin, mutta ehkä se, että no nyt menee tällaiseksi vähän koukeroiseksi, mutta saa siitä huolimatta, niin se, että ei ole reaktiivinen, vaan on proaktiivinen sit niissä päätöksissä. Että tavallaan hyväksyy, mutta että ei lähde reagoimaan niiden impulssien vietävänä. Hyvä. Ja se on ehkä se, mutta että sitä proaktiivisuutta tarvitaan, että se ei missään nimessä tarvita niin kuin se tilan ottaminen, niin passiivisuutta, vaan semmoinen, että tavallaan lähtee tämmöinen tilanne ja nyt mennään eteenpäin. Mutta huolimatta siitä, miltä minusta tuntuu. Joo. Ikään kuin se, että vaikka tuntuisi, että pitäisi reagoida nopeammin, niin päättää, että okei, että just nyt sunnuntaina niin kuin kello 20:45 mun ei tarvitse soittaa näille ja näille ihmisille. Joo. Tästä mä voin soittaa niin kuin seuraavana päivänä tai mitä tahansa. Että myöskin se, että osaa ottaa sen tilan, niin ehkä se on ollut se, mikä on niin kuin tullut oppina myös, että ei väsytä itseä eikä muita ympärillä. Sellaisella ihan hirveällä kauhukoamisella. Kauhukoaminen, erittäin hyvä. Hei, vielä vähän tästä muutoksista, mitä tässä uran varrella on ollut. Eli Aitomedian matkaan liittyy tämä kansainvälistyminen ja siinä on ollut useampikin yrityskauppa, omistajuuden muutos, mutta ehkä niin kuin mä ajattelen, että mua ainakin kiinnostaa henkilökohtaisesti, että kun nämä omistajat on vaihtunut, niin mitä se on tuonut johtamiseen? Eli onko sinne tullut kurinalaisuutta, onko sä kokenut sen kovempana paineena, onko sinne tullut lisää mahdollisuuksia vai kaikkea sitä, että ehkä niin kuin mielikuvitellaan läpi vähän, että minkälaista on ottaa mukaan niin kuin tämmöinen kansainvälinen omistaja, niin mitä sitten tapahtuu? No yksi ehkä kaikkia yhdistävä asia on se, että jotenkin kun yrittäjällä on yritys, tämä on vähän sama kuin ihminen voi miettiä vaikka omaa johtajuuttaan tai omaa uransa, että kuinka moni ihminen siitä on ihan hirveän kiinnostunut, niin se tulee tosi näkyväksi, että kukaan muu kuin se yrittäjä tai sitten se jengi, joka sitä duunia tekee, ei ole siitä lopulta ihan hirveän kiinnostunut. Kauheeta egoistiselle yrittäjälle kuulla tuommoista. Ja se tarkoittaa mun mielestä sitä, että sitten kun tulee kansainvälinen omistaja, niin se on kiinnostunut siitä just sen ajan, kun ne on siinä mukana. Ja vaikka ne olisi kuinka ystävällisiä ja kivoja ja tavallaan käydään illalliselle, niin sitten kun se loppuu, niin se sitten kanssa loppuu. Ja voi sinne jäädä niinku
ystävyyssuhteita tai jotain muita, mutta jotenkin sen, että tietenkin se on näin, mutta moni ehkä toivoo, että tässä niin kuin saisi joku suuren henkisen tuen ja jotenkin kaikki on niin kiinnostuneita siitä ja muuta. Ja ehkä se, että jos puhutaan ihan niin kuin konkreettisesti yritysjärjestelyistä, niin sitten se, että jos sulla on enemmistö, niin silloin tavallaan tietenkin sä pystyt itse tekemään edelleen niitä päätöksiä aktiivisesti, mutta sitten kun se enemmistö on jossain muualla, niin sitten ihan oikeasti ei pysty. Ja mulla oli yksi semmoinen neuvonantaja, oli tosi kokenut yritysjärjestelijä ja se yritti monta kertaa sanoa, että ymmärrätkö sä, että nämä, mitä sä nyt tässä niin kuin teet, nämä suunnitelmat, strategiset asiat ja muut, niin näitä niin kuin, niin jos, että ne voi toteutua vain ja ainoastaan, jos ne on ikään kuin tämän pääomistajan mukaisia. Että ehkä sellaista niin kuin tiettyä irtipäästämistä siinä. Ja sitten myös se, että kun monta kertaa yrittäjä ottaa rahoituksia sisään ja näin, niin sit tosi tarkka siitä kontrollista. Eli sitten kun ensimmäinen vaihe, mikä meillä oli, niin meillä oli selkeästi kontrolli ja me pystyttiin sitten, kun tämä meidän sellainen sijoittajayhtiö meni osaksi tällaista kanadalaista yhtiötä, joka meidän mielestä vaikutti vähän epäilyttävältä, niin me halusimme sitten takaisin Eurooppaan meidän omistuksen ja me saatiin tehtyä se yhdessä ranskalaisten kanssa. Ja tämä brittiyhtiö, joka meni sitten sinne Kanadaan, niin se kokonaisuus sitten niin kuin parin vuoden päästä siitä kaatui ja meni konkurssiin. Ja se oli meille tosi iso onni, koska yritys pystyi sitten jatkamaan näiden ranskalaisten kanssa omaa elämäänsä. Ja tavallaan, että näillä on todella paljon merkitystä, että kuka sen omistaa ja millaiset paperit tekee, että pystyykö ikään kuin itse päättämään. Ja esimerkiksi se, että tuossa oli tosi olennaista, että meillä oli tosi hyvä neuvonantaja ollut alussa mukana, joka oli tehnyt sellaiset sopimukset, että me saatiin irtauduttua siitä kanadalaisesta pörssiyhtiöstä ja päätyä taas Eurooppaan. Siis tällaisia asioita. Sitten ehkä se, että varsinkin kun on pörssiyhtiön osana, niin yrittäjille tulee tietysti se, että se raportoinnin määrä on ihan niin kuin tosi iso. Että tavallaan se, että jos aiemmin on hoitanut niin kuin ikään kuin verottajalle ja tilitoimistoon ja tällä tavalla niin kuin perusasiat, niin sitten kun sä tavallaan raportoit koko ajan asioita ja ennustat ja muuta, niin se taso on niin kuin ihan kokonaan oma duuninsa ja se tulee aika monille yllätyksenä. Että on jutellut monien yrittäjien kanssa, jotka on ottaneet ikään kuin institutionaalisia niin kuin kansainvälisiä sijoittajia, niin se, että se käytännössä tarvitsee siis ihan omat ihmiset hoitamaan vaan sitä sisäistä duunia, jolloin sen yrityksen pitää olla jo itsessään kohtuullisen kokoinen. Joo. Aikamoinen muutos siitä, mitä kuvasit, että Y-tunnus, jossa sit sai tehdä kaikenlaista ja yhtäkkiä onkin raportoimassa, niin aikamoinen matka. On se ja tavallaan ja myös se, että ja se sitten tavallaan myös helpotti sitä lopullista irtautumista kyllä kummasti, koska huomasi, että tässä ollaan. Niin, että tämä ei ole sitä, minkä takia tälle matkalle on alun perin lähdetty ja nyt tämä on tällaista ja sinänsä hyvä niin, mutta se, että se on jollekin toiselle ihmiselle unelmaduuni ja mulle taas ammatillinen unelma oli mennä eteenpäin ja lähteä kehittämään uusia asioita. Oot puhunut paljon siitä, että miksi ideat jäävät toteutumatta. Sä oot kirjoittanut myös kirjan Toteuta ideasi, joka on muuten klassikoksi syntynyt. Se kannattaa lukea. Miltä nämä samat esteet näyttää kasvuyhtiössä? Milloin yrityksen kasvu pysähtyy siksi, että ihmiset ei vaikka uskalla tai ei uskalla valita tai ei uskalla luopua vanhasta? Niin onko siellä jotain samoja mekanismeja, mitä sä oot tutkinut? Joo, eli no ehkä jos ajatellaan se, että minkä takia niin kun ideat ei toteudu ylipäätään, niin siinä on niin kuin kaksi asiaa. Toinen on pään sisäiset esteet, mitkä meillä on, että onko minusta tähän ja uskallanko ja olenko jotenkin vääränlainen tekemään tätä tai muuta. Ja sitten se on niin kuin toinen puoli ja toinen puoli sitä niin on ihan käytännön asiat, eli suunnitelmien puute, aika, raha, tiimi ja näin. Ja nyt mä oikeastaan mietin sitä, että jos miettii kasvuyritystä, niin se omistajien tahto on monta kertaa se, joka on ikään kuin se miksi, että onko meistä tähän, halutaanko me tehdä ja muuta. Ja siihen ikään kuin ammattijohtajakin aika harvoin pystyy sitten niin kuin vaikuttamaan lopulta, koska jos halutaan lähteä tekemään jotain uutta ideaa, niin se, että se on niin kuin omistaja, yrittäjä,
ne pystyy aika pitkällekin viemään jotakin, niin kuin listaamaan SpaceX-yhtiön niin kuin valtavalla valulla. Se voi tehdä monenlaista, mutta monta kertaa sitten voi olla niin, että omistajilla on tietty tahto ja sitten johtajilla on toinen. Ja tavallaan se on se arjen pyörittäminen ja ne ei pääse siihen ihan juurisyyhyn niin kuin kiinni, että miksi meidän pitäisi toteuttaa näitä asioita. Ja mä oon huomannut, että tämmöinen gäppi saattaa monta kertaa olla. Mutta sitten jos miettii kasvuyritystä sillä toisella puolella, niin on se, että onko ajoitus oikea, onko rahoitus kunnossa ja onko tiimi hyvä ja onko suunnitelmat. Niin sehän on ihan sitä samaa, mikä on jokaisella ihmisellä, joka lähtee tekemään ikään kuin viemään omaa ideansa käytäntöön. Että on se sitten tavallaan kirjan kirjoittaminen tai startupin perustaminen tai sitten vaikka jonkun pienemmän yrityksen skaalaaminen isommaksi. Niin mun mielestä siellä on niin kuin aina ihan samat prosessit, että siellä tarvitaan aina tiimi, jonka pitää olla hyvä. Se ei välttämättä tarvitse olla kokopäiväinen edes kaikkiin rooleihin. Se tarvii niitä osaamisia. Se tarvii aina sen rahoituksen, joko että kassa kestää sen, että hyvän pankkisuhteen tai rikkaan läheisen tai sitten se mikä parasta, niin asiakkaalta tulevan oikean kassavirran, se on aina parasta, mitä voi olla. Ja tavallaan, että se liiketoiminta pystyy investoimaan ja sitten tunnistetaan se aika. Ja se on mun mielestä vaan se aika ja ajoitus on kuitenkin kaikkein tärkeintä. Ja tämä on se, mikä johtaa tuohon kohtaan yksi. Eli tavallaan se, että jos niin kuin omistajilla ja johtajilla ei ole ihan täsmälleen sama kuva, että pystytäänkö tätä viemään tässä, niin vaikka se tiimi olisi maailman paras, vaikka se tuote olisi kunnossa ja rahoitusta tulee niin kuin muualta kuin asiakkailta, niin sit voi olla, että jotain asiaa ei kannata lähteä skaalaamaan ylöspäin. Tai sitten toisaalta voi olla semmoinen tilanne, että pitää niin kuin vaikka tässä AI-kiimassa, mikä tuli ihan tämmöinen valtava, niin tavallaan jos jollakin oli jotain, niin pystyy valtavilla valuaatioilla saamaan rahoituksen, jos pystyy vain eksekuuttaamaan tarpeeksi nopeasti sitä. Joo. Sä oot tässä maininnut aika monta kertaa tuon sanan aika niin kuin yhtenä tämmöisenä keinona niin kuin tunnistaa hyviä ideoita, että onko se ajoituksellisesti oikea. Ja mä oon viime aikoina tehnyt näitä haastatteluita ja huomannut, että riippuu vähän, että keneltä kysyy. Eli siis me ollaan yksilöinä erilaisia arvioimaan, mikä on ok, mikä ei ole ok. Ja miten, kun ajattelet, kun puhuit siitä alussa, että on nämä ihmiset, jotka ymmärtää tämän shown ja sitten on tämä business, niin miten teidän toimialalla voi erottaa niin kuin kiinnostavan idean sellaisesta, joka ei toimi ja mikä voi toimia? Tuo on hyvä ja ei sitä aina voikaan, että mä oon testaamisen niin kuin vannoutunut kannattaja, eli jos on joku idea, niin sitä kannattaa lähteä testaamaan. Siis luotettujen ihmisten kanssa, AI:n kanssakin voi testata, mutta AI helposti myötäilee, ellei ole promptanut sitä oikein. Että se ei ole niin luotettavaa, mutta se, että kun lähtee testaamaan ja kyselee, että voiko tämä toimia, ja rupeaa kyselemään oikeilta tahoilta, eli esimerkiksi meidän tapauksessa rahoittajilta, niin hyvin nopeasti tietää kyllä, että voiko tämä lentää vai eikö tämä voi. Se on mun mielestä se niin kuin paras, kun me ollaan showssa ja bisneksissä. Ja sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että onko se idea lopulta ollut niin kuin hyvä, kaunis, onko sillä taiteellinen arvo. Voi monta kertaa olla, mutta jos se ei, se minulle rakas vaha-animaatio, jota vaikka tekisin tai mitä tahansa muuta, niin jos me ei löydetä sille rahoituspolkua, niin silloin se ei välttämättä etene. Joo. Voikohan, tämä on tämmöinen retorinenkin osittain, mutta voikohan mikä tahansa yritys löytää jotkut perustelut tai tavan sille, että miten ideat validoidaan, mitkä menee jatkokehitykseen tai ei, koska tuo kuulostaa siltä, että mua helpottaisi ajatus, että kunhan mä tulen sieltä kammiosta pois ja lähden testaamaan sitä asiakkaissa tai rahoittajilla tai jollakin taholla, niin onko se niinku riittävä polku, että sitten me ei olla aina niinku persoonissakin, että kun Niina oli sitä mieltä tai Ilkka oli sitä mieltä. Mitä vielä tähän sanot? Mä oon ehdottomasti tuota mieltä ja tavallaan sitten, jos meillä on mikä tahansa idea, mitä me ruvetaan tekemään, että vaikka liiketoimintamalli, joku uusi tai muu, niin ensiksi niin kuin testaa vaan mahdollisimman pienelle. Siis tämä ihan klassinen, että tavallaan mikä on se pienin mahdollinen asia, jolla sitä pääsee tekemään. Että onko se suullinen pitchi, onko se video, onko se joku asiakaskokemusmittaus, mitä tahansa. Niin
kun lähtee viemään sitä eteenpäin ja ottaa sen palautteen vastaan ja sitten heti seuraavalla kierroksella ihan pikkasen isommin se ja taas vähän isommin, niin sieltä se mun mielestä löytyy. Ja toi on hirveän olennaista, että silloinhan se on dataa, mitä me kerätään. Meillä on dataa, jolloin tavallaan se, että onko Niina samaa mieltä tai Ilkka, niin se on aika toissijasta, jos ja kun Niina ja Ilkka ymmärtävät myös, että tämä data puhuu puolestaan, niin hekin ehkä ymmärtävät, että tämä on ihan hyvä juttu, kannattaa tehdä pois. Hienoa. Hei kiitos. Mä kysyn sulta vielä loppukysymyksen, joka tulee kaikille, että mitä Ilkka menestys sulle on? Menestys tarkoittaa mulle sitä, että ihminen pystyy elämään arvojensa mukaisesti. Napakka. Kiitos Ilkka. Kiitos Ilkka Hynninen, että tulit tänne mulle vieraaksi. Kiitos, Niina, oli ilo olla. Eli kiteytetysti, jos haluat arvioida oman organisaatiosi kykyä muuttaa ideat kasvuksi, niin kysy, että onko meillä selkeä tapa erottaa kiinnostavat ideat sellaisista ideoista, johon oikeasti investoidaan. Rakentuuko kasvu perusteen sankarisuoritusten vai toistettavien toimintamallien varaan? Tietävätkö ihmiset, että millä perusteella ideoille sanotaan kyllä ja millä perusteella niille sanotaan ei? Ja onko omistajan tahtotila saatavissa tai muuntunut arjen johtamiseksi prioriteeteiksi ja vaatimustasoksi? Eli rakennammeko yhtiötä niin, että se voi kasvaa, jatkua ja onnistua ilman, että kaikki kulkee yhden ihmisen kautta? Kasvuyhtiö ei synny siitä, että ihmisillä on paljon ideoita. Se syntyy siitä, että parhaat ideat uskalletaan valita ja niihin uskalletaan sitoutua. Niistä rakennetaan arvo, joka kestää sitten sen kasvun matka ja jopa lopulta perustajan irti päästämisen. Tämä oli Kasvun psykologiaa. Kiitos, että kuuntelit.